Nyt mä aloitan tässä Teishossa itse asiassa kokonaisen Teisho-sarjan. Tää tulee käsittelemään Timanttisutraa. Tästä tulee, mä laitan tästä vielä infoa, tai Antti laittaa infoa meidän jäsen MailChimpiin, eli saatte niinku yksityiskohtia tästä sarjasta lukea vielä sitten myöhemmin, mutta mä mainitsen tässä, että tästä tulee ainakin 4 Teishon sarja. Ja nämä kaikki 4 Teishoa on ennen juhannusta. Juhannuksen jälkeen meillä alkaa kesäkausi, jolloin meillä on vähän vähemmän istumisia. Ja koska tämä on ensimmäinen kerta, kun mä käsittelen täällä, tai ylipäätään annan opetusta sutrasta, niin mä en halua tässä vaiheessa rajata tämän Teisho-sarjan loppua. Eli mä haluan antaa tilaa tämän kehittyä orgaanisesti. Eli voi olla, että tämä sarja jatkuu sitten vielä kesäkauden jälkeen. Se nähdään. Ja mä sanon ihan muutamia asioita, mitä mä haluan käsitellä tässä, mitä on tarkoitus niin kuin pääkohtia käsitellä ja myös, että miten tähän voi mahdollisesti itse valmistautua tai osallistua muuten kuin tulemalla paikalle ja kuulemalla. Timanttissutra on onnekas, tai me ollaan onnekkaassa asemassa, koska meillä on olemassa tästä suomeksi käännetty tuore käännös, tämmönen Tero Tähtisen käännös. Mä toivoin, että meillä olisi ollut tuolla Sendon kirjastossa näitä useita kappaleita, mutta ei niitä tainnut olla. Mun toiveena olisi se, että näitä olisi saatavilla jollain tapaa ihmisille luettavaksi. Meillä on ainakin jokunen kappale, joka on niin kuin lainattavissa mun mielestä. Ja me voidaan sitten Teishon jälkeen tai Sasenkan jälkeen pohtia, että mistä onko mahdollista saada näitä suomenkielisiä timanttisutria lisää meidän sanghalaisten ulottuville. Jos näitä suomenkielisiä ei ole saatavilla, niin mä postaan teille niin kuin englanninkielisen PDF:n käännöksen. Se löytyy netistä. Tai sitten ehkä tätä voi tilata myös nettikaupasta, tätä suomenkielistä. Teksti on lyhyt ja koska se on uusi käännös, niin se on modernia kieltä, se on helppolukuinen. Tässä sutrassa tässä versiossa on 57 sivua ja tässä on yhdessä sivussa aika vähän tekstiä. Eli tämä on niin kuin luku-urakkana, tämä ei ole iso. Ja se olisi hyvä, että ihmisillä olisi mahdollisimman laajalti mahdollista lukea tätä näiden Teishojen välissä. Ja voi osallistua koko sarjaan, kaikkiin Teishoihin tai sitten vain yksittäiseen. Ja tarkoituksena on käsitellä Timanttisutraa erilaisista näkökulmista. Esimerkiksi se, että miten se on vaikuttanut Zenin kehitykseen, koska se on vaikuttanut. Toisaalta, miten sen opetuksia voi soveltaa omaan elämään. Miten tällaista tekstiä ja sen opetuksia voi ylipäätään soveltaa. Miten yksi kohta on, mitä mä haluan ottaa esille, se, että miten Timanttissutra esiintyy meidän koaneissa. Koska tämä on yksi sellainen sutra, joka esiintyy meidän koaneissa. Sen traditiolle tärkeä sutra. Löytyykö täältä jotain opetuksia, jota voisi mahdollisesti soveltaa vaikka omiin ihmissuhteisiin, omaan elämään, arkeen? Ja sitten mä haluan ottaa vielä osana tätä kurssia tai sarjaa, niin niinä päivinä kun meillä on Teisho, niin siinä Sasenissa tehdä ainakin kerran, ehkä useammin, ohjattu meditaatio, joka nousee Timanttisutran ja muiden Prajnaparamita-tekstien
opetuksista suoraan. Eli ikään kuin, että jos tämän tyyppisen lähestymistavan laittaa meditaatioharjoitukseksi, niin minkälaista se voi olla. Tämän tyyppisiä tarkoituksia tai näkökulmia tai asioita on tarkoitus käsitellä. Ja sitten totta kai ihan merkittävä asia on myös se, että ihmiset saa tutustua tähän sutratekstiin. Meillä ei ole aikaisemmin ollut tosiaan sutrista minkäänlaisia, meillä ei ollut lukupiirejä, meillä ei ole ollut teishoja oikeastaan. On ollut joskus puhetta, että 3JO eli 3 Jalokiven veljeskunta, niin joku heidän jäsenistään voisi pitää sutralukupiiriä. Ja se on hieno idea ja se on tietenkin täysin mahdollista, koska sutria on varsin paljon. Eli tämä yksi sutra, tämän jälkeenkin meille jää vielä paljon sutria. Ok. Ja tämän päivän puheen tarkoitus on antaa semmoinen tausta ja jonkunlainen perusta tälle Timantisutralle ja hiukan käsitellä ja ruveta käsittelemään sitä itse tekstiä. Ja mä laitan tämän, tarkoituksena on laittaa tämä YouTubeen kuultavaksi mahdollisimman nopeasti niin, että kaikki ne meidän jäsenet, jotka haluaa tulla kuuntelemaan sitä seuraavaa teishoa, niin voi kuunnella pohjaksi halutessaan tämän ikään kuin johdanto-teishon. Ja tietenkin kaikki muutkin ihmiset, jotka haluavat kuunnella tätä sarjaa. Eli tavoitteena on saada tämä mahdollisimman nopeasti ulos. Okei, eli tämä Timantisutra on tosiaan, mä menin ja sanoin jo, että se on yksi Zen-tradition kaikkein tärkeimpiä sutria. Se on siis Mahajana buddhalainen teksti. Ja näistä sutrista ylipäätään, että lähtökohtaisesti sutrat tai paalin kielellä suttat, niin ovat Buddhan sanoja, Buddhan opetuksia sisältäviä tekstejä. Ja sen takia niissä seikkailee tai esiintyy jonkunlaisena hahmona Buddha. Ja tämä pitää paikkansa myös näissä Mahajana buddhalaisissa sutrissa, jotka on kaikki kirjoitettu monta sataa vuotta historiallisen Buddhan kuoleman jälkeen. Eli Buddha on edelleen läsnä myös näissä teksteissä. Ne on siis dharmaa, Buddhan opetusta. Ja tämä Timantisutra, niin se on yksi sutrateksti, joka tämmöisestä isommasta joukosta niin sanottuja Prajnaparamita-tekstejä. Ja nämä Prajnaparamita-tekstit ne on tosiaan kokonainen tämmöinen niin kuin sutrien joukko, ikään kuin tyyppi, jossa on tiettyjä samanlaisia lähestymistapoja ja käsitteitä. Ja Prajnaparamita prajna tarkoittaa viisautta. Ja nimenomaan sitä viisautta, joka tulee ennen sanoja, ennen tietoa. Perimmäistä viisautta. Ja paramita on täydellisyys. Eli se on täydellinen viisaus, voisi kääntää. Ja tämä Timantisutra, mä sanoin jo, että tämä on merkittävä Zen-sutra ja on toinen Prajnaparamita-teksti, joka on myös Zenissä tosi merkittävä. Ja se on Sydänsutra. Se, mikä me resitoidaan joka resitaatiossa. Ja tämä Timantisutra on kirjoitettu joskus 300-luvulla ja ehkä 350-luvulla.
Se on kirjoitettu sanskritiksi ja sitten se on käännetty kiinaksi vuonna 401 ja siitä tuli Kiinassa tosi suosittu ja tärkeä sutra. Ja sen takia siitä on sitten tullut myös Zenissä merkittävä. Ja tämä mielenkiintoinen yksityiskohta, joka ei liity siihen sutran sisältöön millään lailla, mutta hyvä tietää, mainitsen sen yleissivistyksen takia, on se, että Timanttisutra on varhaisin, siis maailman varhaisin tunnettu, tällä hetkellä tunnettu, löydetty, painettu kirja on Timanttisutra. Se on vuodelta 868. Ja vielä aikaisemmalta ajalta tunnetaan jotain painettuja paperisia artefakteja, mutta ei kokonaisia kirjoja. Ja Euroopassa niin kuin Gutenberg alkoi painaa kirjoja lähes 600 vuotta myöhemmin. Eli se on tällä lailla myös historiallisesti, siihen liittyy tämmöinen merkittävä asia. Ja Timanttisutra nimi on sanskritiksi Vajracchedika Prajnaparamita Sutra. Tarkoittaa kutakuinkin timanttinen, kaiken ylittävän täydellisen viisauden sutra. Ja katsotaan tätä saman sutran nimen alkua, tämä Vajracchedika. Vajra, niin se on se sanskritin sana, joka tarkoittaa timanttia. Ja tällä Vajralla on myös buddhalaisuudessa, se on vähän niin kuin semmoinen käsite, joka silloin tällöin käytetään. Ja tämä Vajra timantti, se symboloi erityisesti Tibetin buddhalaisuudessa, niin se on tämmöinen valaistumisen maskuliininen, kaiken leikkaava, täsmällinen, aktiivinen aspekti. Voisi sanoa, että se on ikään kuin timanttileikkuri, joka leikkaa läpi lasin, kiven ja myös minkä tahansa harhan. Ja tämmöinen timanttinen leikkuri, niin tämä sama itse asiassa niin kuin ajatus ja idea, samanlainen funktio on meille tutumpi ehkä manuskriptin miekasta. Voisi sanoa, että manuskriptin miekka, joka leikkaa läpi harhan ja yhdistää erillisyyden, niin se on toisenlainen ilmenemä Vajrasta tai Vajra-ominaisuudesta. Mutta se perinteinen Vajran niin kuin tämmöinen fyysinen symboli, sen on, täällä näkyy tässä Dokusan kellossa, ehkä te voitte katsoa, tuossa Dokusan kellon käden sijassa on toi tommonen niin kuin tommonen, missä on tuommoista 4 tuommoista siivekettä. Nämä on niin kuin itse asiassa puolikas Vajra, koska Vajrassa olisi sitten se varsinainen Vajra olisi sellainen, että siinä tulisi alaspäin samanlainen tommonen. Eli 2 tuommoista ikään kuin, nämä kuvaa niin kuin timanttia. Joskus myös näkyy vaan tämmöinen 1/4 tämmöinen ikään kuin 4-tahokas. Tai mikä toi on, 8-tahokas itse asiassa, koska siinä on 8 tahkoa. Ja tämä on se, miten Vajra yleensä kuvataan. Siis toi yläosa tuosta noin. Ja jos katsoo tätä kelloa, en voinut olla ottamatta tätä kelloa mukaan, kun tämä tuli tässä esiin, niin sitten jos me jatketaan Tibetin buddhalaisuudella, niin kello on taas feminiinisen valaistumisen aspektin symboli. Kello voi soida sen takia, että se on tyhjä. Tuo tyhjä tila tuolla muodostaa sen kaikupohjan, että kello voi soida. Ja tämä kellon tyhjä tila on kaiken mahdollistava potentiaali, jonka takia tulee ääni. Ja sitten aika tyypillinen näissä buddhalaisissa kelloissa on se, että siellä on laitettu sekä tämä kello että Vajra yhteen. Ja siinä on sekä valaistumisen feminiininen että maskuliininen puoli yhdessä, toisin sanoen ei-dualistinen todellisuus on kuvattuna symbolisessa ja funktionaalisessa, toimivassa, soivassa muodossa.
Okei, jatketaan Timantisutrasta. Mä sanoin, että näitä Prajnaparamita-tekstejä on paljon, ja mä otan tästä vain esimerkkejä. Tässä on semmoinen varhainen Mahayana-lähde, joka luettelee 8 silloin tärkeintä Prajnaparamita-tekstiä. Täällä on Timantisutra, joka ilmeisesti sanskritiksi koostuu 300 säkeestä, koska se mainitaan 300 säkeen sutrana. Sitten on 500 säkeen Panchasatika Prajnaparamita Sutra. Sitten on 700 säkeen Saptasatika Prajnaparamita Sutra. Tämä 700 säkeen sutra koostuu Bodhisattva Manjusrin selityksestä Prajnaparamitasta. Sitten on 2500 säkeen Sardavisa Shrika Prajnaparamita Sutra. Ja siinä taas Bodhisattva Suvikranta Vikram esittää Prajnaparamitaraa koskevia kysymyksiä. Sitten on 8000 Astasahasrika Prajnaparamita Sutra, 18 000 säkeen sutra, 25 000 säkeen ja 100 000 säkeen Prajnaparamita Sutra. Eli näitä on lyhyitä ja pitkiä. Ja esimerkiksi tuo 8000 säkeen sutra on ilmeisesti ollut Kiinassa merkittävä ja tunnettu yhtä lailla kuin tämä 300 säkeen Timantisutra, jota me tänään käsitellään. Ja Prajnaparamita-tekstit on yleensä, mä haluan vielä antaa tämmöisen filosofisen asemoinnin, menemättä siihen sen kuitenkaan syvemmälle, koska tämä ei ole filosofialuento, mutta ne on aika vahvasti yhteydessä ja lähellä Mahayana buddhalaisuuden Madhyamaka-filosofiaa. Ja Madhyamaka joskus käännetään yksinkertaistaen ja tiivistäen, ikään kuin sen motto olisi, että kaikki on tyhjyyttä. Ja Prajnaparamita-teksteissä tämä näkökulma tulee usein monella tapaa esiin. Ja Madhyamaka näkyy Zenissä, samoin kuin 2 muuta Mahayana-filosofiaa, eli Yogacara ja Tathatagarbha-filosofiat. Ja nämä on kaikki vaikuttanut Zenin sellaisena kuin se on tänään. Alright. Sitten mä haluan mennä itse tekstiin, että me päästään hiukan kiinni, miltä tämä itse teksti kuulostaa. Mä luen tästä nyt alusta jonkun pituisen pätkän. Eli sutra alkaa näin. Näin olen kuullut. Kerran Buddha oleili Jetavana-lehdossa Sravastin kaupungissa yhdessä 1250 munkin kanssa. Kun ruokahetki koitti, maailman kunnioittama puki kaavun ylleen, otti kerjuukulhonsa ja lähti Sravastin suureen kaupunkiin kerjäämään. Tehtyään kierroksensa hän palasi lehtoon ja söi ateriansa. Sen jälkeen hän pani kaapunsa ja kulhonsa syrjään, pesi jalkansa, kohensi istuinpaikkaansa ja istui alas. Silloin joukossa mukana ollut vanhempi munkki Subhuti nousi paikaltaan, riisui kaavun oikealta olkapäältään, laski oikean polvensa maahan, nosti kämmenensä vastakkain ja sanoi kunnioittavasti: kuinka harvinainen olento maailman kunnioittama onkaan. Tathagata varjelee mielessään kaikkia bodhisattvoja ja pitää heidät taitavasti ohjauksessaan. Maailman kunnioittama, kun kunnianarvoisien perheiden pojat ja tyttäret etsivät ylittämätöntä ja täydellistä valaistumista, miten heidän pitäisi olla ja miten heidän pitäisi hiljentää mielensä. Buddha sanoi: erinomaista, erinomaista. Juuri niin kuin sanoit, Subhuti, Tathagata varjelee mielessään kaikkia bodhisattvoja ja pitää heidät taitavasti ohjauksessaan. Jos kuuntelette huolellisesti, niin opetan teille, miten ylittämätöntä ja täydellistä valaistumista etsivien kunnianarvoisien perheiden poikien ja tyttärien pitäisi olla
ja miten heidän pitäisi hiljentää mielensä. Subhuti sanoi, tee niin, maailman kunnioittama. Haluamme ilomielin kuulla sanojasi. Buddha sanoi Subhutille, bodhisattvojen ja mahasatvojen pitäisi hiljentää mielensä ajattelemalla näin. Riippumatta siitä, ovatko tuntevat olennot syntyneet munasta, kohdusta, kosteudesta tai muodonmuutoksen kautta, tai siitä, onko niillä muotoa vai ei, tai siitä, onko niillä tietoisuutta vai ei, tai siitä, eikö niillä ole tietoisuutta tai ei tietoisuutta. Minä pelastan niistä joka ikisen ohjaamalla ne nirvanaan. Ja kun nämä loputtomat ja lukemattomat olennot on kaikki pelastettu, todellisuudessa yhtään olentoa ei ole pelastettu. Miksi on näin? Subhuti, jos bodhisattvalla on ajatus minästä, ihmisistä, tuntevista olennoista ja elämästä, hän ei ole bodhisattva. Lisäksi Subhuti, bodhisattvat harjoittavat hyväntekeväisyyttä takertumatta yhteenkään dharmaan. Tätä kutsutaan hyväntekeväisyyden harjoittamiseksi ilman muotoa. Ja sellaisen hyväntekeväisyyden harjoittamiseksi, joka ei takerru ääniin, tuoksuihin, makuihin, kehollisiin tuntemuksiin tai käsitteisiin. Subhuti, bodhisattvojen tulee harjoittaa hyväntekeväisyyttä juuri näin, takertumatta muotoihin. Miksi on näin? Bodhisattvat, jotka harjoittavat hyväntekeväisyyttä takertumatta muotoihin, saavat osakseen ansioita määrän, jota on vaikea kuvitellakaan. Subhuti, mitä mieltä olet? Pystyykö itäänpäin jatkuvaa avaruutta mittaamaan vai ei? Ei pysty, maailman kunnioittama. Subhuti, pystyykö etelään, länteen, pohjoiseen tai 4 väliilman suuntaan, ylöspäin tai alaspäin jatkuvaa avaruutta mittaamaan vai ei? Ei pysty, maailman kunnioittama. Subhuti, bodhisattvojen, jotka harjoittavat hyväntekeväisyyttä takertumatta muotoihin, osakseen saamat ansiot ovat samanlaisia. Niitäkään ei pysty mittaamaan. Subhuti, bodhisattvojen täytyy ainoastaan harjoittaa tätä opetusta. Subhuti, mitä mieltä olet? Pystyykö Tathagata näkemään kehollisessa muodossa vai ei? Ei pysty, maailman kunnioittama. Tathagataa ei pysty näkemään kehollisessa muodossa. Miksi on näin? Siksi, että se kehollinen muoto, josta Tathagata puhuu, ei todellisuudessa ole kehollinen muoto. Buddha sanoi Subhutille, kaikilla asioilla on muoto, joka on tyhjä ja valheellinen. Jos näet kaikki muodot ei-muotoina, tällöin näet Tathagata. Ja jätetään tähän näin. Ja tässä laitettiin liikkeelle tämä sutran tilanne, esiteltiin henkilöt ja keskustelu alkoi. Eli tämä Timantisutra koostuu Buddhan ja munkki Subhutin, joka oli seniorimunkki Arhat, eli valaistunut, niin heidän välisestä keskustelusta. Ja tässä sanotaan, että tämä tapahtui Sravastin kaupungissa. Ja ennen kuin mä menen tähän tekstiin, niin mä menen tähän tekstiin nyt tässä kohtaa niin, että mä haluan ottaa esille sellaisia käsitteitä ja teemoja, jotka ylipäänsä nousee esiin ja toistuu Prajnaparamita-teksteissä. Ja kun te tunnistatte nämä, niin teidän on helpompi lukea muita Prajnaparamita-tekstejä. Ja siellä on ensimmäisenä nostan esiin tyhjyyden. Tyhjyys, joka on Madhyamākassa ja myös näistä Prajnaparamita-teksteissä niin hyvin merkittävä ikään kuin maailman todellisuutta ilmekuvaava käsite. Esimerkiksi täällä ilmenee tässä kohtaa, kun Buddha sanoi Subhutille, kaikilla asioilla on muoto, joka on tyhjä ja valheellinen. Jos näet kaikki muodot ei-muotoina, tällöin näet Tathagatakan. Tathataka on siis Buddha itse. Ja tyhjyyttä käytetään, sitä käsitettä käytetään buddhalaisissa opetuksissa monella tapaa. Ja on tosi tärkeää erottaa tyhjyyskäsite silloin, kun puhutaan niistä varhaisista opetuksista, jotka on kirjoitettu alun perin paaliksi, eli nämä paalinkieliset suttat. Ja tätä varhaista opetusta harjoittaa
nykyään erityisesti Theravada-koulu. Ja näissä varhaisimmissa teksteissä niin tyhjyys on aina jotain konkreettista. Se on aina jonkun konkreettisen todellisen asian poissaoloa. Toisin sanoen se voi olla jonkun elementin, mielentilan, jonkun mielen tai meditaation osatekijän, esimerkiksi jonkun häiriön tai häiriötä tuottavan mielentilan poissaoloa. Voidaan sanoa, että silloin se kokija on tyhjä, vaikka häiritsevistä ajatuksista. Tai se voi olla jonkun vaikka meditaatioon liittyvän tai suosiollisen hyvän asian poissaoloa. Tai se voi olla kärsimyksen poissaoloa. Eli tyhjyys on suhteellinen käsite näissä varhaisissa opetuksissa. Se on jonkun asian poissaoloa. Ja siihen liittyy se, että varhaisissa teksteissä niin siellä on aina jotain. Eli tyhjyys on suoraan yhteydessä jonkun puuttumiseen ja sitten taas jonkun toisen asian läsnäoloon. Mahajana-teksteissä tyhjyys on ikään kuin syvempi ja selittämättömämpi teksti. Tyhjyyttä, sitä voi selittää, mutta sen olemus on selittämätön, koska se on itsessään kuvaa todellisuuden kuvaamatonta luonnetta. Ja tällä kuvaamattomuudella on kyllä jotain tuntomerkkejä, ja se on ilmiöiden ohimenevyys ja muutos. Ja tämä ohimenevyys ja muutos kaikissa asioissa, kaikilla tasoilla, ihmisen kokemuksessa, luonnon prosesseissa, kulttuureissa, kaikkialla elämässä, niin koska se pysymättömyys ja muutos on niin syvälle käyvää, niin perimmäistä, sen takia on perusteltua sanoa, että itse asiassa mitään ei ole. On vain muutos. Eli se tyhjyys, Mahajanan tyhjyys on tyhjyyttä kaikista mahdollisista pysyvistä entiteeteistä. Kaikista. Sisältää myös käsitteen nimeltä tyhjyys. Mahajana tyhjyys ei voi olla tyhjää, koska silloin se ei olisi tyhjä tyhjyydestä. Ja tämä tyhjyys ilmenee yhdessä usein näissä Prajnaparamita-teksteissä ja myös tässä Timantisutrassa niin semmoisen niin kuin kirjallisen tai niin kuin puhetaidollisen keinon kuin negaation kanssa. Eli sitä tyhjyyttä ilmaistaan aina sanomalla, mitä jokin ei ole. Tai sanomalla, että jokin on ikään kuin vastakohta, mitä se olisikaan. Esimerkiksi meille tutussa Sydänsutrassa muoto on tyhjyyttä. Tyhjyys on muotoa. Mennään siihen negaation kohtaan enemmän, mutta palataan vielä tähän tyhjyyden käsitteeseen ja tyhjyyteen Mahajana buddhalaisuudessa. Eli tyhjyys on ikään kuin semmoinen todellisuuden perimmäistä luonnetta kuvaava ikään kuin tämmöinen perimmäinen käsite. Ja jos sitä erittelee, niin voidaan sanoa, että se on nimi pysymättömyydelle ja muutokselle, joka tekee mahdottomaksi minkään käsitteen, asian, ilmiön, erillisen todellisen olemassaolon. Ja tätä tyhjyyttä voi tarkastella kahdella akselilla, eli aika-akselilla ja tila-akselilla, eli ajassa ja tilassa.
Ja jos me katsotaan tyhjyyttä tilassa, niin silloin me voidaan todeta, että tämä kuppi ei ole kuppi. Tämä on kuppi, mutta yhtä lailla tämä on savea. Tämä on lasitetta. Yhtä lailla tämä on maaperän mineraaleja. Joiden läpi on huuhtoutunut sade. Se savi on koostunut, kehittynyt tuhansien vuosien aikana atomeista, jotka on kiertänyt tässä maailmankaikkeudessa. Eli tämä kuppi ei ole kuppi, vaan tämä on kaikkea näitä muita asioita. Ja kun tämä kuppi menee rikki, niin senkään jälkeen se ei ole kuppi. Ja sama voidaan sanoa mistä tahansa esineestä, asiasta, objektista, elollisesta. Ja tässä se pysymättömyys tai tyhjyys ilmenee tilassa. Ja sitten jos me katsotaan sitä ajassa, niin se tarkoittaa sitä, että meillä ei ole menneisyyttä, ei tulevaisuutta eikä nykyisyyttä. Menneisyys on jo mennyt. Kun me katsomme jotain, mitä me nimitämme menneisyydeksi, me katsomme tästä hetkestä itse juuri nyt luomaamme projektiota kuvitelmastamme, jolle annamme nimen menneisyys. Me katsomme ikään kuin, jos ajatellaan, että aika olisi jana, niin me katsomme sillä janalla yhteen suuntaan, niin sanotusti taaksepäin. Ja sen jälkeen me kuvittelemme tästä hetkestä menneisyyden. Mutta sitä menneisyyttä ei saa koskaan kiinni. Sitä ei ole olemassa minään muuna kuin mielen konstruktiona. Sama juttu tulevaisuuden kanssa. Silloin tulevaisuus on myös projektio, joka käsittelee ja syntyy tästä hetkestä. Meidän tulevaisuuden käsityksemme, ajatuksemme. Nyt me ollaan vain käännetty katsetta 180 astetta toiseen suuntaan. No entäs nykyhetki? Nykyhetki, mikä nykyhetki on? Missä nykyhetki on? Voitko saada nykyhetkestä kiinni? Jos saat nykyhetkestä kiinni, mistä saat kiinni? Nykyhetkestä ei voi ottaa kiinni. Heti kun siitä saa kiinni, niin siitä on tullut menneisyyttä. Se pakenee. Nykyhetki, se mitä voi sanoa, että nykyhetki on jatkuvassa tulemisen tilassa. Tämä tuleminen on jatkuvaa. Ja Sasenissa, kun me sanotaan, että me ollaan hetkessä, niin me ollaan jatkuvassa kohtaamisessa sen jatkuvassa tulemisessa olevan nykyhetken kanssa. Harjoituksen kanssa. Harjoituksessa. Se, mistä me saadaan kiinni, on myös projektio nykyhetkestä. Ja tämä on tyhjyyttä ajassa. Me ei saada kiinni mitään, joka olisi todella pysyvää, kestävää materiaalisesti. Me ei saada kiinni myöskään ajassa. Ja tämä itse asiassa leikkaa Timantisutraan heti, ja puhutaan tästä myöhemmin enemmän, mutta mä mainitsen nyt, että Timantisutra, miksi esimerkiksi se on niin merkittävä sutra Zenissä on se, Timantisutra johtuu siitä, että Timantisutra on merkittävässä roolissa 6. patriarkan Huinengin tarinassa. Huineng valaistui nuorena teini-ikäisenä poikana, ennen kuin oli aloittanut formaaliharjoituksensakaan, kuullessaan Timanttisutraa luettavan kaupungissa, missä hän oli polttopuun myyntimatkalla.
Ja lukija tuli kohtaan, jossa sanotaan jotakuinkin sellaista kuin, että harjoittajan on kehitettävä mieli, joka ei sijaitse missään. Ja Huinen oivalsi. Mieli, joka ei sijaitse missään. Missä se mieli voisi sijaita? Missä Mikael voisi sijaita? Huinen näki heti läpi. Palataan tähän myöhemmin. Toinen käsite, mikä täällä esiintyy tosi paljon tässä ja myös muissa Prajnaparamita-teksteissä, on bodhisattva. Bodhisattva on siis olento, joka ei pakene mielentyyneyteen, ei tavoittele kokemusten sammumista, eikä sen tyyppistä nirvanaa. Ei sammumisen nirvanaa. Tämä sammumisen nirvana, sitä näissä Mahayana-opetuksissa ja myös Zenissä pidetään hiukan kapeana versiona ylittämättömästä elävästä valaistumisesta, jonka sanskritin kielinen termi on Anuttara Samyak Sambodhi. Bodhisattva on olento, joka pysyy kaikenlaisen kokemisen kirjossa elämän keskellä, mutta vapaana takertumisesta mihinkään kokemukseen, mihinkään elämässä. Hän kokee tuskaa, mutta on vapaa tuskasta, kokee iloa, mutta on vapaa ilosta, kokee onnistumisia, mutta ei takerru onnistumisiin, kokee epäonnistumisia, mutta ei lannistu epäonnistumisista. Ja koska bodhisattva pysyy elämän kokemisen kirjossa, eikä pakene tyyneyden ja sammumisen nirvanaan, hänen on mahdollista kokea ja ymmärtää, siis kokea suurta myötätuntoa kaikkia kärsiviä olentoja kohtaan ja ymmärtää heitä. Hän pystyy samaistumaan kaikkiin kärsiviin olentoihin. Hän on yhteydessä. Hän toimii ei-erillisyydestä käsin. Hän ei ajattele, että hän on erillinen kuin ne lukemattomat olennot, joita hän auttaa. Hän ei ole erillinen heistä. Ei sijaa jollekin kuvitelmalle jostain omasta paremmuudesta tai välttämättä edes säälistä. Ei erillisyyttä. Ainoastaan toimintaa ja auttamista, joka nousee ei-erillisyydestä. Ja bodhisattvoilla usein eritellään olevan 6 täydellistä ominaisuutta, eli paramitaa. Nyt se sana paramita on siellä taas. Ja nämä on tämmöisiä, ne ilmentää tätä bodhisattvan ymmärrystä ja viisautta, mutta myös auttaa häntä elämään ja toimimaan tässä ei-erottelevassa, ei-dualistisessa yhteydessä kärsiviin olentoihin. Samaan aikaan, kun pystyy auttaa heitä. Ja nämä ominaisuudet ovat dana, eli anteliaisuus, sila, eli moraali, kshanti, eli kärsivällisyys, virya, eli energisyys, dhyana, eli meditaatio, prajna, eli viisaus. 6 paramitaa. Ja näistä tässä tekstissä, minkä mä luin vähän aikaa sitten, niin esiintyy jo toi ensimmäinen paramita, eli dana, anteliaisuus. Se on täällä käännetty hyvän tekeväisyydeksi. Hyvän tekeväisyys on aina yhdenlaista anteliaisuutta. Lisäksi subhuti bodhisattvat harjoittavat hyvän tekeväisyyttä takertumatta yhteenkään dharmaan, takertumatta yhteenkään ilmiöön. Tässä on dharma pienellä, jolloin se tarkoittaa mitä tahansa ilmiötä. Takertumatta yhteenkään ilmiöön. Tätä kutsutaan hyvän tekeväisyyden harjoittamiseksi ilman muotoa, tai voisi sanoa takertumatta muotoihin. Sellaisen hyvän tekeväisyyden harjoittamiseksi, joka ei takerru ääniin, tuoksuihin, makoihin, kehollisiin tuntemuksiin tai käsitteisiin ja niin edespäin. Sitten on tathata eli sellaisuus, todellisuuden todellinen luonne, sana, jota käytetään näissä sutrissa paljon. Ja tathagata on siitä sanasta johdettu yksi Buddhaa tarkoittava ilmaisu. Tathata on jotain, joka ei tule eikä mene, koska se ei koostu muodon
oleva olosuhteiden, tulevaisuuden, menneisyyden tai nykyisyyden tapaisista osatekijöistä, vaikka siihen kaikki nämä sisältyvät. Ymmärrät tämä ero. Tathata sellaisuus ei koostu objekteista, ajasta tai tilasta. Se ylittää nämä, mutta ei kuitenkaan ole tai sijaitse missään muualla kuin tässä. Tathata tunnistetaan, koetaan. Voidaan tunnistaa, voidaan kokea, voidaan ymmärtää ainoastaan tässä ja nyt tämän muodon, fyysisten olosuhteiden ja ajan avaruudessa. Ja sitten on tämä negaatio, jonka mä jo mainitsin. Eli Prajnaparamita-teksteissä lukija ajetaan yhä uudestaan käsitteelliseen umpikujaan. Ja toistuva teema on ikään kuin vetää matto lukijan käsitejärjestelmien ja määritelmien alta yhä uudestaan ja uudestaan. Ja syy tähän on se, että mikään käsite ei tee oikeutta Prajnaparamitalle elettynä todellisuutena. Siis tälle todellisuudelle, mikä on. Voisi yhtä lailla sanoa, että mikään käsite ei tee oikeutta Yogacharan ymmärrykselle elettynä todellisuutena tai Tathata Garballe silloin, kun se on elettyä todellisuutta. Prajnaparamita-tekstit ei suo lukijalle käsitteellistä semmoista rauhaisaa koloa, jonne voi paeta maailman melskeitä, vaan eräällä tavalla ne nimenomaan horjuttaa sitä käsitteellistä turvaa uudestaan ja uudestaan. Koska se turva ei tuo todellista turvaa, koska se johtaa kärsimykseen. Prajnaparamita-tekstit on siinä samanlaisia kuin koanet, että nämä tekstit ei rakenna mitään uutta maailmaa tai uutta käsitejärjestelmää. Niissä ei rakenneta suuria hengellisiä palatseja laisinkaan. Ei mitään sellaista, vaan leikataan läpi jo olemassa olevien harhojen. Timantin, kovan, terävän, täsmällisen viisauden leikkurin avulla. Aika rientää niin kuin se aina rientää, mutta nyt mä palaan vielä. Mä sanon hyvin nopeasti vielä 2 tämmöistä käsitettä, jotka näissä teksteissä esiintyy. Vielä on tämmöinen kuin harha tai maija. Eli näissä teksteissä ja myös Timantisutrassa korostetaan maailman harhanomaisuutta. Ja nimenomaan sen maailman tavallisen käsitteellisen ymmärryksen tuomaa harhanomaisuutta. Ja tästä kuuluisin esimerkki tällaisesta harhan korostamisesta löytyy Timanttisutran lopusta, jossa sanotaan näin. Kaikki maailman ilmiöt ovat kuin unta, harhakuvia, kuplia tai varjoja, kuin kastetta tai salaman välähdyksiä. Näin ne juuri tällaisina. Sitten on vielä yksi asia, joka esiintyy näissä teksteissä paljon, ja se on sutratekstien palvominen ja kunnioittaminen. Ja tämä piirre liittyy yleisemminkin Mahayana-teksteihin, ei pelkästään ja sutriin, ei pelkästään Prajnaparamita-sutriin. Ja myös tässä sutrassa yhä uudestaan ja uudestaan todetaan, mitä mittaamattomia ansioita ja hyötyjä tulee, jos ihminen uskoo, ottaa vastaan, opettelee, kirjoittaa ja resitoi tätä sutraa tai sen osia. Ja tämä olisi helppo tulkita semmoisena niin kuin pelkästään semmoisena yliluonnollisena uskomuksena, joka on palvellut tämän sutran niitä ihmisiä, jotka on halunneet levittää tämän sutraa. Ja olisi suuri virhe, ikään kuin hyvin kapea tulkinta ajatella, että tämä on ainoa, mihin esimerkiksi tässä Timantisutrassa viitataan, kun puhutaan siitä ylittämättömästä ansiosta, jota saa, jos uskoo, resitoi, opettaa tätä sutraa. Se ylittämätön hyöty, meritti, liittyy suoraan tähän
tämän sutran kaiken ylittävään viisauteen, jota tämä sutra pelkästään käsittelee. Se on itsessään se ylittämätön hyöty, meritti. Ja sen todella saa, jos uskoo, luottaa, ymmärtää, panee käytäntöön, pitää mielessä, harjoittaa edes yhtä lausetta tästä sutrasta. Sitten tämän kaiken jälkeen mennään vielä tämän sutran alkuun. Se sutra alkaa näin. Näin olen kuullut. Kerran Buddha oleili Jetavana-lehdossa Sravastin kaupungissa yhdessä 1250 munkin kanssa. Kun ruokahetki koitti, maailman kunnioittama puki kaavun ylleen, otti kerjukulhonsa ja lähti Sravastin suureen kaupunkiin kerjäämään. Tehtyään kierroksensa hän palasi lehtoon ja söi ateriansa. Sen jälkeen hän pani kaapunsa ja kulhonsa syrjään, pesi jalkansa, kohensi istuinpaikkaansa ja istui alas. Kun me lähestytään näitä sutratekstejä, niin mä voin vakuuttaa, että esimerkiksi tässä sutrassa ei ole yhtään turhaa sanaa. Tämä alun kuvaus ei ole jonkunlainen esinäytös, jonka jälkeen varsinainen opetus voi alkaa. Tämä on mitä suurimmassa määrin olennainen osa tätä sutraa. Tämä alku. Tämä on opetus itsessään. Kerrotaan, että kerrotaan fyysinen todellisuus. Buddha oli Sravastin kaupungissa. 1250 munkkia yhdessä. Kun lounaan ruoka-aika koitti, maailman kunnioittama eli Buddha puki kaavun ylleen, otti kerjukulhonsa ja lähti kerjäämään. Tehtyään kierroksensa hän palasi lehtoon ja söi ateriansa. Sen jälkeen hän pani kaapunsa ja kulhonsa syrjään, pesi jalkansa, kohensi istuinpaikkaansa ja istui alas. Nämä on Buddhan aktiviteetteja. Buddha, täysin valaistunut Buddha, joka ymmärtää Prajnaparamitan täydellisesti, joka elää sitä todeksi. Hän on kerjuulla elävä munkki, joten hän nousee, kun tulee ruoka-aika ja lähtee kerjäämään. Hän tulee takaisin, istuu alas ja syö ateriansa. Sen jälkeen hän pesee kulhonsa, jalkansa, laittaa kaapunsa syrjään ja kulhon syrjään, kohentaa istuinpaikkaansa, mehevöittää tsafua mukavasti ja istuu alas. Se fyysinen todellisuus, joka tässäkin sutrassa yhä uudestaan ja uudestaan, josta sanotaan, että se ei ole fyysinen todellisuus, niin se on hirveän tärkeä asia. Se on se, mistä meidän harjoitus, minkä varassa meidän harjoitus on. Meidän täytyy laskeutua, istua alas, syödä. Nämä on kaikki Buddhan ominaisuuksia, toimintaa. Ja Timantisutralle ominaista olisi sanoa, että syöminen ei ole syömistä. Ja siitä huolimatta Buddha syö. Toinen asia, minkä mä haluan nostaa, mistä mä voisin pitää kokonaisen teisson, mutta nyt mä vaan mainitsen. Ehkä tätä voi jatkaa ensi kerralla. On Buddhan kerjääminen. Buddhan ei tarvitse omistaa mitään. Ja hän luottaa, että hän saa kaiken. Ja hän saa kaiken. Hän saa kaiken, mitä hän tarvitsee. Tässä sutrassa, niin kuin Buddha-dharmassa muutenkin, niin maailma on kuvaamaton ja ihmeellinen, mutta se on myös loputon runsauden sarvi. Ja meidän yritykset pilkkoa, hallita, omistaa tätä loputonta runsauden sarvea tekee meistä köyhiä. Buddha oli täysin rikas. Hän omisti kaiken.
Ja sen takia hän oli täysin rikas ja hän omisti kaiken, koska hän ei omistanut mitään. Ja koska hän oli täysin rikas ja omisti kaiken, hänen ei tarvinnut tarrata mihinkään ulkoiseen muotoon, semmoiseen asiaan niin kuin raha, asema, saavutukset, turvallisuuteen liittyvät materiaaliset merkit, jotka Buddha näki, että ne on kaikki ohimeneviä ja epävarmoja. Hän oli sellaisuudessa, Tathataka oli sellaisuudessa. Mahajana-buddhalaisuus ei suhtaudu rikkauteen millään lailla negatiivisesti, mutta Mahajana-buddhalaisuus suhtautuu kovinkin varoittavasti rikkauksiin takertumiseen. Rikkaudet on hyviä, koska tämä maailma on yksi rikkaus. Totta kai silloin myös on ok, että se rikkaus ilmenee materiaalisesti. Ongelmat tulee takertumisesta. Ongelmia ei ole, jos rikkauksia käyttää kaikkien hyväksi. Okei, nyt meidän on kerta kaikkiaan lopetettava. Eli tämä oli nyt alku ja lisää tulee. Seuraava teissho on muistaakseni 1,5 viikon päästä tiistaina, jossa mennään sitten syvemmälle tähän sutraan.